tullut Kyröskoskelta, ei kovin paljon, ei kilometriä taitaa olla matkaa. Onko tämä Kyröskoski jotenkin sulle semmoinen, oletko syntynyt siellä vai miten on Kyröskoskella mennyt? Mä oon Helsingissä syntynyt. Ja sieltä muutettiin, mä olin 9-vuotiaana, niin muutettiin tuonne Ylöjärvelle. Ja sieltä sitten Hämeenkyröön. Että aika monessa paikassa on ehtinyt. Niin, kun sitten mä yksin, tai siis sitten mä asun enää vanhempieni kanssa, 16-vuotiaana asunut, että sitten kunta hankki mulle asunnon ja sitten mä asun tuolla Jyväskylässä ja Pieksämäellä ja Lapinlahdella ja siellä sun täällä. Nuoruudessa meni aika monta vuotta huumesekoilussa. Montako vuotta meni ja miten niiden pariin ajavuodet? Meni 15 vuotta ja ajauduin ihan omasta, tai meillä oli kolme tyttöä ja me piti mennä koitetaan huumeita vähän sen. Niin sitten se koittaminen, se osoittautui kaikille huonoksi hommaksi. Ja sitten mä rupesin seurustella semmoisen pojan miehen kanssa, joka myi amfetamiinia ja löi ränniin, eli siis tuonne suoneen sisälle. Niin mä olin 17, kun mulla oli jo siis sitä suonessa. Ja sitten se tappoi itseänsä kyllä. Nyt kun jälkeenpäin ajattelet sitä 15 vuotta, niin minkälaisena sen näet? No ei niin kuin koko aikaa ole oikein ollutkaan siis sillä ei ollut, että ei mä muista sieltä mitään muuta kuin kurjia asioita. Että kyllä kaikki on menettänyt ja sitten se rahan tarve on niin kauhea ja suuri, että oikein hävettää niin kuin nykypäivänä, että miten sitä sillä tavalla ja ei minkäännäköisiä tunteita ollut niin kuin siinä maailmassa, että siinä on sellaiset erilaiset raha on aina ykkönen ja pussukka on kakkonen. Aivan. Sitten tuli traaginen marraskuun 20. päivä. Kahden päivän päästä on jälleen 20. päivä marraskuuta. Yö taikka ilta, mikä se sitten olikin. Mitä silloin tapahtui? Mä ja mun sen hetkinen mieheni oltiin kotona ja sitten sen kaveri, niin sekoiteltiin, että en tiedä mitä, mutta sen muistan, kun ase oli ihan tuossa ottassa kiinni ja jotain se siinä niin kuin uhos ampuvansa. Ja mä vaan nauroin sille, koska olin niin sekaisin. No sitten se vaan ampui. Ja sitten 2 kertaa vielä ampui maahan. Että oikein. Ja sitten se ampui vielä sitä kaveria, yritti osua päähän, mutta se ja sitten osui maahan. Ja se kaveri sai soitetuksi ambulanssiin, koska ensin meille lähti molemmilla taju ja sitten se meni soittaa tappeellisen aseen itselleen ja meni sen kanssa soittaa apuja. Mutta mulla oli noin viikon, oli Tajukankaalla
Ja ne tänä päivänä on vielä 7 eri osassa on se luoti tuolla pääsisällä. Että se vaikuttaa sille, että näin illalla justiinsa voisin niin saa vähän päästä samaa kertoa. Ja sitten tämä käsi ei toimi ja jalassa on semmoinen paketti, että se toimii jotenkuten, mutta pari vuotta oli ihan siis, että kun mä siitä heräsin, niin en mä erottanut miestä tai naista, enkä mä tiedä, että mä oon ammuttu, enkä äitiä ja isään tuntenut ja sitten kun mulla tää oikea puoli ei toimi, niin silloin mulla ei toiminut tää vasen puoli, kun mä olin niin pienellä se. Joo. Ei ole menettänyt sen jälkeen ja jotain on sitten kuitenkin palannut niin, että no niin, ajatus kun juoksee. Joo, palataan mun mielestä tosi hyvin ja siis mä oon todella kiitollinen Jumalalle, että se otti mut uudestaan. Mennään siihen kohta. Mutta yksi uskollinen enkeli tuli luoksesi ja lauloi sinulle tajuttomana ollessa. Joo, äiti. Äiti. Joo, äiti on. Äiti ei hylännyt. Ei. Äiti on lähellä. Mä silloin kun mä asuin vielä kotona ja sitten, niin kun jatkuvasti ollut uskossa äiti, niin mä oon sitä pitänyt sillä lailla, että mikä pöpimää ja silleen. Mutta kaikkea muuta on kuin pöpimää, että se on paras kaveri mulle niin kuin tällä hetkellä. No kun sä pääsit sairaalasta vihdoin pois, niin miten se elämä jatkui ja missä vaiheessa tuosta uskosta, jota vähän ihmettelit äidissä, että pöpi, sieltä tuli jotenkin sullekin sydämen asia. Niin, mutta täytyy muistaa sanoa, että isä auttoi mua ihan yhtä lailla. Että mä toivon isälle kaikkea hyvää. Niin, mitä sä kysyt? No miten elämä jatkuu ja missä vaiheessa usko tuli kuvioihin? Niin, joo. Mä olin tuolla terveysasemalla ja sieltä ne nostivat mut aamulla semmoisen rullatuoliin ja illalla siitä rullatuolista sitten takaisin sinne sänkyyn. Niin mulla oli muutama kaveri, joka vei mua kirkkoon. Ja jossain puolessa välissä matkaa mä saatan kysyä, että niitä mihinkä me ollaan menossa, että muisti oli niin huono. Ja mulla oli kauhean eläintarhakin oli silloin, että mä muistan yhtään, en muistanut eläimiä esimerkiksi. Ja sitten kun noita narkkareita kävi siellä, että lähdetään siellä tupakalle ja vei mua siellä sinne, niin mä vaan, että tuon naaman mä jostain tunnen, mutta sen enempää ei sanonut mulle. Ja sitten kun ne meni tupakalle, mä katsoin, että mitä ihmettä ne pistää suussa tulta vielä perään. No itse 15 vuotta poltellut Marlboroa ja se oli jotain hirveätä. Joo. Sulla varmaan nämä ystävät vaihtuu. Joo, kyllä. Paljon. Joo. Ihan täysin. Mutta nämä on 2 ne tyttöä, niin toinen käytiin muutaman vuoden ja sitten tuli uskoon. Ja sitten tämä toinen tyttö käytti kanssa ehkä 10 vuotta ja sillä on kanssa ollut, ei sitä nyt ammuttua, mutta siis muuten tosi. Mutta nykyään uskossa. Joo. Millaista asioista nykyisin elämässä koostuu? No,
Posse ja Jura. Muistan, olen tavannut. Kulttuurin noutaja ja Ranskan bulldogki. Ja sitten mä käyn tuolla Tampereella käyn semmosessa, onko se nyt vertaistuki taikka niin, että siellä on kaikki ollut jollain tavalla satuttanut itteensä ja silleesti. Ja kirkossa käyn ja missäs mä nyt sitten vielä käyn? No niin, mutta sulla on yksi näistä asioista, josta elämä koostuu myöskin laulun, sanasointa. Sulla on joku laulu, mikä on sulla mielessä ja yllätys. Nyt Heli laulaa teille. Anna mennä. Meidän Herramme on voittaja, kulkenut on läpi kuolemaan. Hänen voitostaan me laulamme, hän on kuningas. Sillä Herra voiton saanut on, kansansa hän vapautti. Sanallaan hän löi vihollisen, ja koko maa saa nähdä sen, että meidän Herramme on voittaja, kulkenut on läpi kuolemaan. Hänen voitostaan me laulamme, hän on kuningas, hän on kuningas, hän on kuningas. Kiitos. Oli hyvin. Niin siitä on 8 vuotta aikaa tästä sun tragediasta tapahtumasta. Sä et voi sitä koskaan tietysti unohtaa ja seuraukset kulkee tietysti mukana. Mulla on aika vaikea kysymys, mutta ajattelin, että mä kysyn sen kuitenkin. Ja sovittiin silloin puhelimessakin. Mun kysymykseni ei ole, että oletko sä pystynyt antamaan anteeksi? On. Miksi? No kun se on niin turhanpäiväistä olla katkerana, että mun kaikki sujuu ja menee ihan hienosti, kun mä en ajattelekaan koko asiaa. Eli menet eteenpäin Niin. arvon varassasi. Joo. Eli sä näet Jumalan läsnäoloa sittenkin kaiken takana. Moni ei näe pois sitä, vaan kysyy, missä on Jumala tapahtunut hirveitä ja suuria menetystä ja kärsimystä. Mitä vastaisit heille, että varmaan täällä kuulijoissakin Jumala ei ammuttu sinun elämästäsi pois? Ei ammuttu. Niin, Jumala ei ammuttu pois sinulta. Ei, koska se Jumala, niin kun, mä en tiedä monta kertaa se koputtaa, koska se silloin kun mä olin tuolla hoidoissa ja kaikissa, niin mulla olisi ollut, se neuvoo mua ihan selvät sävelet, että raitista elämää ja normaalia elämää ja näin, mutta aina ne voitti kumminkin se pussukka heiluttaja. Että mä oon niin paljon kiitollinen nyt Jumalalle, että se antoi tämän mahdollisuuden ja aion elää tämän elämäni just niin kuin mä haluaa. Hyvä. Vekko, onnitellaan sinua ja sinulla on tärkeä tehtävä tuoda valoa elämään ja sä oot säilyttänyt tuon ilon ja valaisuuden, mikä tulee kyllä heti tuolta lävitse niin lauloit kuninkaasta, eli valta on sunkin elämässä vaihtunut sitten. Se on ihmeellistä ja näin. Kiitos ja siunausta, kun sä olet vielä alle 40 ja näin, niin ajattelen, että sulla on elämässä vielä paljon yllätyksiä ja salaisuutta edessä. 40 ja siikkuja ja niin edelleen.
että näin. Mutta me toivotaan onnea menestystä ja Jumalan siunausta joka päivä. Annetaan Elille vielä rakennuksia. Kiitos. Ja enkeleitä ja siunausta teille kaikille. Kiitos. Näitä mielenkiintoisia vieraita jatkossakin sitten keskuuteen tuoda. Kun on turva Jumalassa. Kiitämme nyt vielä tässä toisiamme siunaten. Olemmehan lähtemässä arkipäivä jokainen. Herra, kiitos sanastasi, anteeksi annan rauhastaan. Pidä olemastasi arjen ahdistuksessa. Halleluja, halleluja, Herra voimamme on. Kiitos Herran, kanssamme hän aina on. Voimakkaat ja heikot arat, taipaleelle lähtenyt. Kiitos, että voimavara, mukaamme on liitetty. Herra